Eikä. Tervetuloa. Joulukalenteri luukku 14. Ei umma. Joo, 14. Tää on ihan ensimmäiseksi niinku tää kalenteri ihan. Muistetaan kyllä tämä viime videosta. Mikäs tää on? 14 luukku. Missä se täällä on? Tossa on 13. Missä on 14? Nyt löytyy 14. Nyt olisi please jotain hyvää. Fatsermintti. Nyt ketkä tykkää Fatsermintistä, niin tykätkää videosta. Nyt nää on niinku best. Mikä muu ei voi voittaa niitä joku pulssinapit. No, nehän on... Ei se oo suklaa. Vai onko? En mä enää muista, että se näyttää. En tiedä onko. Mut nähdään sit huomenna täällä tämän kalenterin parissa luku 15. Toinen kalenteri esillä. Eli virallinen kalenteri. Oh my, tää on iso. Tämä ei kovin iso oo. Mä oon nähnyt jotain 14 kertaa. Okei, jättää tommoinen luukku. No, tossa on se 14 luukku. Ootas. Sieltä tuli tommonen. Tämmönen. Suklaa. Tommonen. Kiitos kun katsot videon. Muista tilata ja tykätä. Moro!